luistelijoiden vuoro. Ja tämä kilpailu saa tietynlaisen huipennuksensa jo seuraavaksi, kun jälleen liukuu Italian Carolina Kostner vapaa-ohjelmallaan, joka on kaunis, taitava, taiteellinen bolero. Kostner on tässä kilpailussa ennen tätä vapaa-ohjelmaa toisena. On voittanut olympiamitalin, on voittanut maailmanmestaruuden, on voittanut 5. Euroopan mestaruuden. Kolmois Lutz hyvästä vauhdista. Kaksoisakselin jälkimmäinen hyppy on vain kaksoistulppi. Kolmoisflipin perään hän tekee tuon kolmoistulpin, jota odotin jo tuon akselin perään. Hän teki ratkaisun, mutta nyt se ei onnistunut. Tuossa vauhdinotossa näin jo pientä periksi antamista, pelokkuutta. Nyt se ei saa tulla tähän valtaavaksi tunteeksi, vaan tuon liuun täytyy jatkua ja hypyt sinne väliin. Kolmoisflippi jää yksöiseksi. Ei onnistu. Carolina oli hieman epävarma tuossa verryttelyssä ja nyt tuo sama ote on sitten jatkunut tuossa itse kilpailussa. Harmin paikka. Kolmois Salkov kaksoistulppi vain yksois ritti. Liian paljon tulee teknisesti tähän nyt vähennystä. Ja sitten askelsarja, josta hän on saanut 4. tasoa ja täysiä 3, joka tarkoittaa parasta mahdollista laatua. Carolina Kostner on ollut maailman huipulla pitkään ja saattaa olla, että poistuu kilpakentiltä tämän kauden jälkeen. Kenties tämä oli se viimeinen arvokisaluistelu ja se ei nyt todellakaan sujunut sillä tavoin kuin olisi suonut, että tämä mestari poistuu kilpa-areenoilta.
Paljon on jalometallia tullut vuosien aikana, mutta nyt voipi olla, että MM-mitali jää haaveeksi. Nämä hänen koreografiansa, sekä lyhytohjelma että tämä vapaa-ohjelma, jäävät kyllä elämään varmasti. Ne on todella vaativat ja en usko, että kukaan muu pystyisi niitä luistelemaan ja esittämään kuin Karoliina Kostner. Kausi ei todellakaan pääty aivan niin kuin toivottiin, mutta jollain tavalla inhimillistä. Ei sitä hänelle tässä toivo tietenkään. Ikää 27 vuotta, kunnioitettava ikä naistaitoluistelijalle. Olla tällä tasolla, tuoda kolmoisluts uudelleen repertuaariin. Hän on osannut sen koko ajan, mutta oli 2 kautta ilman lutsia. Teki helpompaa kokonaisuutta, mutta olympiavuonna halusi panostaa tuohon vaikeuteen myös ohjelmassa. Kaikki vaikeus on mukana, riskit on otettu, se on kannattanut. Harmin paikka tuo flippitulpista lähtenyt kaatuminen siinä kolmoistulpissa, joka jollain tavalla murensi hänen itseluottamustaan. Ja sitten askelsarjastakin pystyy aistimaan, että balanssi ei ollut aivan kohdallaan tänään. Tuo pieni viive tuossa ponnistuksissa voi olla pelkkää uskon puutetta, en tiedä. Näin siinä vaan käy sitten, kun asiat eivät flowssa kulje, vaan tulee tuo rationaalinen ajattelu sekaan. Siitä huolimatta pidän tätä huikeana esityksenä, josta odotan korkeita pisteitä osa-alueista. Ilman muuta, ja osa-aluepisteet tulevat nousemaan Kostnerin kohdalla korkealle. Se on päivänselvää, mutta tekniset puutteet verottavat tänään vapaa-ohjelmapisteitä. Wagner sai vapaa-ohjelmastaan päälle 129, Kostner 126 ja Risat osa-alueet 73, lähes 10 pistettä enemmän osa-alueista kuin Ashley Wagner. Ja Karoliina Kostner menee tässä vaiheessa kyllä kärkeen ohi Wagnerin, mutta nuo kovimmat haastajat ovat vielä